Tervepä taas! Nyt on taas sunnuntai-savotta ja nyt on itellä vähän niinku sanotaan ristiriitainen tunne. Minä tuolla Valtralla lähdin liikenteeseen ja no tästä nyt ensiksi tästä mettäautotien vierestä niin otetaan silleen, että en nyt ainakaan omalta puoleltani raapis kovasti ikkunoita ja kaikkea, että se ei leviäisi tänne tien puolelle niin kovasti, mutta tässä olisi sitten tätä kohdetta. Tässä on varttunutta kuusen taimikkoa ja siellä ei hirveästi sekapuuta oo ja minähän sekamettän tietenkin haluaisi, niin me tajetaan napsutella tämä nyt tässä vaiheessa, tämä kuvio. Ja sitten mahdollisesti myö yritetään sinne sitten saada sekapuustoa sellaisella tavalla kuin ajourat istuttamalla. Elikkä todennäköisesti koivua sinne sitten istutetaan ja sitten voitais myös toteuttaa semmonen asia kuin lannotus tälle kohteelle. Että vähän iso kuvio ole tässä ja täällähän jonkun verran on vikasia ja sitten on tämmöstä ja kaksihaaraisuutta ja tuossakin kaksihaarainen näyttää olevan, niin sehän joutaa siitä oikein hyvin poikkeen. Niin tämmöstä puuhaa tälle sunnuntaille. Tuo onkin nyt kuusi pois ja haapa jäätiin. On kyllä business as unusual. Mutta tässäkinhän niinku on pitkän aikavälin tavoitteena niinku se, että jatkuvalla kasvatuksella tai ei jatkuvalla kasvatuksella, vaan jatketulla kasvatuksella päästä sitten etenemään jonkun verran. Että tämähän on nyt aika niinku perinteisellä tavalla hoidettu tähän asti tämä taimikko, että sinänsä niinku sanotaan, että taimikonhoitovaiheessa jos olisi tehnyt asioita toisella tavalla, niin tässähän olisi aivan erinäköinen mehtä tällä hetkellä, mutta minä en ota siihen sinänsä kantaa, että edellinen omistaja on tehnyt niin kuin on parhaaksi nähnyt ja se on ihan ok. Ja minä teen nyt sitten asioita vähän eri tavalla. Saataisiko myö näppärästi tuo pikkunen koivu tuosta otettua, katohan siitä, niin no, ei meinaa nähdä, nyt menee väärin, ei meinaa nähdä tuonne. Nyt tulee kummatkin, nyt tulee tuo. Otetaankö me tuohon, otetaanpa tuolta takkaa tuo kuusi tuolta vielä pois. Varmaan vähän heiluu tämä kuvaus, mutta oi. Ne alkaa hydrauliikka eli lämpenemään, niin alkaa liikkeet nopeutumaan. Mutta nyt kun tässä sunnuntaina harrastellaan, niin meillähän ei mikään kiire ole kyllä mihinkään. Joo. Tehdään nyt tästä uralta, mitä nyt sille sopivasti ylletään ja aletaan sitten metästäkin, niin siellä todennäköisesti vähän niinku välialueita jää sitten arventamattakin, mutta sehän ei haittaa. Mutta tehdään sinne vähän niinku ajourat, vähän niinku semmonen jonkunlainen niinku väyläharvennus. Sitä voisi ehkä kutsua sillä. Ajouraharvennus.
joku katsoo, että ei tuossa pojan hommassa ole mitään järkeä, mutta eläpä vaan. Asioita pitää testailla ja tehdä eri tavalla kuin niitä on tehty ennen, niin sitten minä uskon vasta, että ne on väärin tehty, jos ne ei onnistu. Ja minä en usko, että tämä välttämättä niin huono homma tulee olemaan. Otetaanko tuolta? Me voitais näitä pienempiäkin kyllä ehkä säästellä vähän tänne, mutta otetaan nyt tuosta poikkeen ja tuolta vähän kauempaa tuolta koivun vierestä, niin tuokin vielä. Ja sitten seuraavassa vaiheessa niin mullahan on ajatus, että nyt tehdään tämän mehtäautotien tai tällaisen polun. Tuosta pitää naapurin puolelta ehkä karsia joskus vähän tuota perkuleen. Jollakin oksasahalla pitää lupaa pyytää vaan, että ei tuu sanomista. Niin nyt tehdään urat tämän mehtäautotien suuntaisesti ja sitten seuraavat urat tehdään toisinpäin. Että sitten jos ja kun minä tuonne jotakin istutan, niin sitten katsotaan ne silleen, että no kyllähän sen voi kyllä istuttaa se ura ihan täyteen. Niin seuraava harvennus on sitten joskus ehkä. Mitä minä uskallan sanoa? 10 vuoden päästä. Ja sittenhän tuo on ihan eri kokoista tuo kuusi jo tuossa ja sitten jos me vaikka sitä lannoitustakin sinne katsotaan, niin se saattaa olla, että ne kuusetkin on jo ihan sellaisia, että saapi kuitupuuta tehtyä, mutta voihan ne sitten, jos on polttopuuhommaa vielä silloin, niin polttopuuksi sitten ainakin tehdään. No jäipä se nyt. No tuli se sieltä. Otetaan nuo pajuutkin tuosta. Korjataan poikkeen. Joo, ja tämä koorahan on nyt aika uusi. Tämähän Malvaahan tämä, oho, nyt ei enää sopinut. Malvaahan tämä lähtökohtaisesti on tullut, mutta Malva on nyt muissa hommissa ja tämä traktorihan on kaupan, mutta ei ole kauppaansa tehnyt, niin tämä on nyt ollut sitten lavetin vetokoneena tämän talven ja tässä kotona jotakin puuhastellut tälle, ettei ihan joute oo. Koska traktorihan tykkää, että sillä ajetaan. Tuosta melkein tekis mieli tuo kuusi ottaa vielä pois, siihen jäisi tuo koivu sitten. Onko niin härski, että otan tuon vielä pois? Tuosta tuo paju ainakin. Paitsi sitten nämä pajuthan nyt on semmosia, että tässä on kahta kauempi pajuukko ensi vuonna. Onko niin härski, että tuon otan vielä tuosta? Kyllä minä oon. Melko on nyt että tehdään vastoin moniakin oppeja ja ihan tällaista työtä taas minun metässä, mitä ei varmasti kyllä missään harvennusmalleissa tai oppikirjoissa kerrota, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Minä olen ainakin luottavaisin mieli ja jos ei sitä itse tähän omaan tekemiseen luota, niin kuka tähän sitten luottaa? Paljonhan sitä kuulee aina, että vanhemmat tekijät että on niitä kokeiltu kaikenlaista ja ei ne mikään toimi, mutta on sen verran jäärä ihminen, että pitää sitten itse kuitenkin kokeilla ne asiat. Ja todetaan sitten, että perseelleen meni ja olisi kannattanut kasvattaa kuusikkona ja näin, mutta se on muutenkin tämä meikäläisen homma täällä
metässä, niin sanotaanko niin, että jos niinku pitää ihan rahalla ajatella, niin onko tässä nyt monestikaan paljon mitään järkeä, mutta jos on, niin voinpahan sitten olla, että siinähän oli järkeä. Pitääkö ne nämä ottaa tästä? Missä se oli se 2 harmi? Nämä tulee kohta tielle. Ei ne vielä, ne ei tuu, mutta kohta ne tulee. Ehkä minä käyn pystykarsimassa niitä. Otan tuolta vähän ulompaa tuolta välistä. Tuolta välistä otetaan. Kyllähän se tuolta Malavassa on kyllä semmonen homma, että siinä on kyllä parempi näkyvyys, mutta tässä traktorissa on taas semmonen hyvä puoli, että tykkää kun tässä istuu vähän korkeammalla. Eikö se, onko se nyt, että ei se kahta nyt ota? Ottaako se? Ottaa se. Eikö se ota? On se irti. Olihan se irti. Laitetaanpa. Ja onhan se niinku Malavan metässä liikuttaminen, niin onhan se ihan eri kuin tämä traktori, kun on suunnanvaihtovivuut tässä ja kaikenlaista. Koko ajan painaa tuolta motonapista. Onko mulla nyt Malavassa, niin tuossa on tiltti ylös, niin tuosta pitäisi painaa. Kun tässä on Bluetooth-ohjauksella, niin on vähän erilainen. Pitää aina vähän aikaa totutella, kun alkaa tällä tekemään. Siitä otetaan tuo 2 harnen poikki. Siitä olisi kuitenkaan tukkia tullut. Menneeköhän tuo? No meneehän se. Niin, eli Kouranahan on tämmönen Farmiko. Mikä tämä oli? 220. Tässä on Bluetoothilla ohjattu tuo tiltti ja keruukäpälät löytyy. Se on nimittäin tämä energiapuukorjuu homma on semmonen homma, että itekin on joskus sellaisella kouralla, missä ei keräimiä ollut, niin tehnyt. Ja kyllä niinku, ai että kun olisi silloin jo investoinut tämmöiseen, niin olisi se ollut melkoisesti kannattavampaa ensinnäkin se homma. Ja olisi kyllä ollut mielekkäämpää sitten, että mutta nyt on sitten tämmönen. Tuli mahdollisuus tuossa syksyllä testata ja sittenhän siitä laitettiin kaupat kiinni sillä eholla, että se oli siihen asti se demokoura mulla. Aika pitkältihän se hallissa oli, mutta oli reservissä kun tuli tämä oma. Joo, kyllähän ne suottaa ihmetellä kyläukot, kun ne kulkee tästä, että mitä se on Roope taas tehnyt, että ei tuossa se hommassa on mitään järkeä. Niin se saattaa olla, mutta jos ei muuta, niin tuleepahan tehtyä tämmönen video tästä. Ja jos jollain on täällä Valkealla Kouvolan suunnalla tällaista mehtäautotien reunojen nipsutteluhommaa, niin näitäkin tosiaan voidaan nykyään sitten tehdä, että ainakin traktorikalustolla siihen asti, että jos tämä menee kaupan ja saattahan se olla, että jos tälle työtä olisi, niin onko sitten välttämättä pakko myyä ees. Siitä lähtee. Tuosta lähdetään sitten, tuossa on tuommoinen hyvä kolopuu kuvion rajalla, niin, ja tuolla on toinenkin, niin pitää silleen tehdä uraa siihen, että ne saa siihen jäähän, niin tuosta. Eikö se ei osunut sinne? Noin. Laitetaan se. Tuohan se tuohon samaan kassaan. Mutta on jännä kun oikealla, yleensä vasemmalla, niin tuntuu, että alkaa aina kääntämään väärään suuntaankin tuota rattia. Tälleen peruuttelee. Ja tätähän vois tosiaan, tällä pystyy tällä kouralla sitten niinku kääntää nuin ja sitten
ei muuta kuin lappais kyytiin, jos olisi kärri, mutta se kärri on nyt se Valametin perässä ja polttopuulaanilla, niin eihän meillä ei oo sitä nyt käytettävissä. Tuo myös säästetään nämä kolopuut. Kolopuut, olen minä sen verran semmonen, tai aika paljon kai se minä on semmonen monimuotoisuusmetsuri. Voisiko näin sanoa? Tuosta nuin. Katsotaan, että eihän myö varmaan tänään ei saada tätä tehtyä loppuun, että pitää sitten katsoa, että kuinka pitkälle se menee se tämänkin savotan jatkaminen. Ja tuossa olisi toista savottaa, pitäisi noita koivuja harventaa niin kuin hyvin reilulla kädellä. Ja sitten siinäkin on semmonen, no siitä itse asiassa tehdäänpä siitä sitten uutta videota, kun sinne asti päästään. En kerro siitä sen enempää. Joo, mutta minäpä tässä laitan puuta nutulleen pikkusen aikaa ja aletaan kohta, kun saadaan tehtyä vaikka toinen ura tuohon, niin katsellaan jälkeä ja sitten ihmetellään, että kuinka perseelleen se on mennyt. Hyvä. No niin, tuosta on nyt pikkupätkä tehty ja nyt ihan hirveesti näe minkälaista se on, mutta pieniä mäntyjä löytyy jonkun verran, lehtipuuta löytyy jonkun verran. Ja nythän sitten varmaan niinku seuraava. Tässä jää osa niinku urien välistä jää niinku koskematta. Annetaan näille uran viereisille puille tilaa kasvaa ja sitten harvennetaan pikkusen tuosta urasta niinku sivummalle. Ja sitten tähän olisi tarkoitus nyt alkaa sitten tässä menee uraa. Niin alkaa sitten kehittämään sitä seuraavaa puusukupolvea. Että täällä nyt yllättävän hyvin olikin näitä koivuja sitten kuitenkin, mutta tuossakin hyvä mänty siitä saattaa tulla vielä. Tällaista vähän koealaa tässä työalla ja kattelin tuota puuta, mitä tämä on nyt tällä hetkellä vanhaa, niin jos mä nyt en ihan väärin laskenut, niin tämä on noin 15-vuotiasta ja täällä on kyllä jos jonkun verran varmaan potkua tässä maassa, että vuosikasvut on aika hyviä. Että pitää nyt sitä lannoitusasiaa vielä miettiä. Ja kyllä meikä niinku henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että kyllähän se niinku laadukkaan puun kasvattaminen olisi kaikkien etu ja kaikista järkevintä, mutta se on harmi, kun moteista vaan maksetaan. Ja sitten tietenkin nykyään myös tämä hiilensidonta-asia, että mitä kovemmin se pölökky siellä metässä kasvaa, niin sitä enemmän se sit on hiiltä. Tuosta nyt aika huonosti näkee tuosta giljotiinikatkaisun jäljestä, että miten se on kasvanut, mutta jos me tuosta saatais pientä osviittaa, niin on kyllä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eli sellaista 15-vuotiaista tämä varmaan on. On se. Sanotaan, että tähän mennessä jo melko hyvin kasvanut. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan.